Suomella on 1300 kilometriä yhteistä rajaa Venäjän kanssa, mutta sotilaallisesti vähintään yhtä olennainen alue on etelärannikko ja erityisesti Ahvenanmaa. Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikka on muuttunut ja muuttumassa. Miten tämä vaikuttaa Ahvenanmaan asemaan? Tätähän Ahvenanmaa mielikuvissa on. Ehreyttä, vaurautta ja idylliä, leppoisa rauhan tyyssiä kerrassaan. Mutta katsotaanpa sitä Venäjän perspektiivistä. Pietari on suurvallalle pirullinen pussinpohja. Maan toiseksi suurimman kaupungin, siellä olevan laivaston ja Venäjän öljytankkeriliikenteenkin kannalta väylä maailmanmerille on jo nyt ahdas. Mutta perutetaanpa vähän. 100 vuotta sitten ammoinen kansainliitto sai läpi päätöksen Suomen ja Ruotsin välisen Ahvenanmaa-nimisen saariryppään itsehallinnosta ja demilitarisoinnista asettomuudesta. Päätös oli vaikea. Vielä vaikeampi oli toisen maailmansodan jälkeinen tilanne, kun Neuvostoliitolta jäi Ahvenanmaalle konsulaatti, jonka Venäjä peri. Se on siellä vieläkin. Ahvenanmaan asettomuus on nykyään vain kulissi, sanoo aiheesta laajasti kirjoittanut tohtori. On täysin selvää, että Suomen ilmavoimat, merivoimat ja rannikkopuolustus ovat varautuneet ja suunnitelleet täysillä Ahvenanmaan puolustusta. Ja lähialueella toimivien varuskuntien asevelvollisuusikäluokat koulutetaan erilaisissa tehtävissä, jotka liittyvät nimenomaan Ahvenanmaan puolustukseen. Joten siihen on varauduttu kaiken aikaa täysillä. Se kulis, jota ahvenanmaalaiset haluavat tämän Geneven sopimuksen perusteella ylläpitää, se on nimenomaan kulissi, joka ei vaikuta tähän asiaan yhtään mitään. Venäjällä on jo nyt suuria vaikeuksia huolehtia Liettuan ja Puolan kainalossa olevasta Kaliningradista meriteitse. Voisiko se ryhtyä sotilastoimiin Ahvenanmaan suhteen? Sen jälkeen, kun on nähty, mitä kaikkea Venäjä on tehnyt Ukrainassa, kaikki on mahdollista, tuokin on mahdollista. Se on kuitenkin hyvin epätodennäköistä, mutta en tiedä, niin oli epätodennäköistä myös hyökkäys Ukrainaan. Mitä tahansa voidaan odottaa Venäjältä. Tällä hetkellä sitten kuva hämärtää vielä se, että Ukrainan operaation vaikeudet, en mä nyt vielä sano, että epäonnistuminen, mutta vaikeudet ovat ilmeisesti ajamassa Venäjän korkeinta johtoa syvään epävarmuuden ja epätietoisuuden valtaan, joten päätöksenteko siellä voi olla sattumanvarasta tai epäjohdonmukaista, jos se pääsee tämmöiseen niin kuin paniikkitilanteeseen. Ja sen takia kannattaa yrittää välttää kauhean voimakkaita toimenpiteitä tässä vaiheessa, ettei entisestään vaikeuteta. Lisätä sitä riskiä, että jotakin odottamatonta ja epäjohdonmukaista tapahtuisi Suomen lähialueella. Venäjän konsulaatti Ahvenanmaalla voi olla tarkan mukaan Suomen NATO-neuvotteluissa kompastuskivi. Ahvenanmaalla toimivan Venäjän konsulaatin sotilaspoliittiset oikeudet ovat loukkaa Suomen suvereniteettia ja ne antavat Venäjälle mahdollisuuden aiheuttaa Suomelle kiusallista tunnetta ja vastenmielisyyttä sitä kohtaan, että Venäjällä on edes tämmöinen muodollinen ote niin Suomelle niin arkaan ja tärkeään alueeseen kuin Ahvenanmaa. Se on täysin muodoton historiallinen jäänne, joka sinne on jäänyt vahingossa roikkumaan. Mutta siitä eroon pääseminen myös voi olla aika vaikeaa, varsinkin nykyisessä tilanteessa. Sitten mä olen joskus ajatellut ja välttänyt sen sanomista julkisuuteen, mutta että yksi mahdollisuus on, että kiinnittääkö NATO silloin huomiota siihen, että se olisi ennen kuulumatonta, että NATOon kuuluvassa maassa olisi alue, jolla toimivalla konsulaatilla olisi sotilaspoliittisia oikeuksia. Se ei sovi NATOn kuvioihin ollenkaan. Viimeistään, jos Suomi joskus liittyy NATOon, niin tämä asia täytyy ratkaista tavalla tai toisella. En tiedä, mikä se sitten olisi.
Näetkö, että siitä voisi tulla jonkinnäköinen konkreettinen este Suomen NATO-jäsenyydelle? Pahimmillaan niinkin voisi ajatella. Ahvenanmaa käsittää tuhansia luotoja ja saarista 60 on asuttuja. Jos Suomi olisi Natossa, Venäjällä olisi Pietarista lähdettäessä kummallakin puolella Natomaa. Mikä olisi Ahvenanmaa asema silloin ja olisiko sillä merkitystä? Nykyaikainen sodankäynti on sellaista, että siinä ei tällaiset etäisyydet ja maa-alueiden hallussapito niin on se määrävä tekijä, että asejärjestelmät, ne on satoja ja jopa tuhansia kilometriä kantavat, ja jos on joku osapuoli, joka haluaa jollekin alueelle vaikuttaa, niin kyllä sille löytyy muitakin keinoja kuin vallata joku saari ja käyttää sieltä sitten voimaa johonkin suuntaan. Ahvenanmaan idylli siis jatkuu toistaiseksi. Kaikki asian ytimessä ohjelman lähetykset ja videoklipit katsottavissa maksutta MTV-palvelussa osoitteessa mtv.fi.